No, ulkomailla opiskelu on antanut minulle ehkä rohkeutta lähteä sitten myöhemmin myös uudelleen ulkomaille töihin ja rohkeutta tehdä erilaisia uravalintoja. Vantaalainen Hanna Nurmi työskenteli kosmetologina ristelylaivalla ympäri maailmaa aina Aasiasta välimerelle. Niitä oppeja, mitä mä sain täältä ulkomailta, niin minulla on ehkä enemmän rohkeutta kohdata erilaisia asiakkaita ja se antaa taas lisää varmuutta tehdä ja ehkä helpottaa siihen omaan jokapäiväiseen kosmetologin työhön. Englanniksi työskentelykään, niin se ei pelota enää, että siihen ei kiinnitä niin huomioon, että pärjääkin vieraassa ympäristössä ja siitä voi oppia ja nauttia. Hanna Nurmi opiskeli kosmetologiksi ammattiopistossa ja oli vaihdossa muun muassa Tallinnassa, josta hän sai uskoa ja rohkeutta seuraavaan uravalintaan. Tallinnaan halusin lähteä vaihtoon, koska mä tiedän, että Tallinnassa on pitkä käsityön perinne, niin sieltä halusin sitten oppia uusia tekniikoita ja saada vähän uutta näkökulmaa omaan ammattiin. Musta tuntuu, että kaiken näiden kokemusten jälkeen, niin mulla on nyt rohkeutta siihen omaan yrittäjyyteen. Noin puolet Euroopan työvoimasta on osallistunut ammatilliseen koulutukseen. Yhä useampi myös hakeutuu kansainväliseen vaihtoon tai työssäoppimisjaksoon ulkomailla Erasmus Plus-ohjelman kautta. Ammattiin opiskelevat lähtee todella paljon vaihtoon tänä päivänä, eli joka kahdeksas opiskelija pääsee, pääsee ulkomaille vaihtoon, ja se on yhtä paljon kuin ammattikorkeakouluissa. No vaihtoehdot on oikeastaan se, että lähtee joko opiskelemaan ihan oppilaitokseen ulkomaille, tai sitten juuri työpaikalle työssä oppimaan. Sitä voi tehdä sitä työssä oppimista myös sitten opiskelun jälkeen, eli vastavalmistuneena. Erasmus Plus-ohjelman sisällä voi vuosi valmistumisen jälkeen peräti lähteä ulkomaille. Matkailu- ja ravitsemusalan opiskelijat ovat aktiivisempia ulkomaille hakeutuja, mutta vaihtoon tai työssäoppimisjaksoon lähdetään myös muilta aloilta sosiaali- ja terveysala, liiketalous, mutta myös sellaiset alat, mistä on ehkä paljon opittavaa niin kuin muista maista, Ja mihin se liittyy se kansainvälisyys. Ja suosittu esimerkiksi opiskelijoiden keskuudessa on lähteä mercedes bensen tehtaille vaikkapa työskentelemään. Jos olet kiinnostunut lähtemään ulkomaille, niin oman opettajan tai opinto kautta. Usein voi olla myös kansainvälisyyskoordinaattori se reitti. Silloin voi hakea Erasmus Plus-apurahaa useimmiten myös, että sitä on tarjolla oman oppilaitoksen kautta.